Minkä takia tulevana perjantaina ja lauantaina kannattaa tulla vanhan kirjallisuuden päiville? Sen takia, koska tänne tulee kaikki kirjan ystävät perjantaina ja lauantaina. Täällä on Suomen kesän ehkä parhaimmat festivaalit, ainakin kirjafestivaalit. Tällä hetkellä meillä on täällä rakentaminen käynnissä. Teltta tulee pystyyn tuonne pihalle. Sen takia saattaa kuulla pikkusen kolinaa. Huomenna tulee kirjakauppiaat. Huomenna eletään siis torstaita 25. päivä ja huomenna meillä on myöskin etkotilaisuus, eli kannattaa tulla vanhan kirjallisuuden päiville jo torstaina. Etkot järjestetään Suomalaisen kirjamuseon Bukstaavissa ja meidän teemana tänä vuonna on intohimo. Ja intohimolla me lähdetään liikkeelle myöskin jo huomenna, eli siellä puhutaan Niskavuoresta kello 18-20. Sitten varsinaiset avajaiset on perjantaina kello 10.30 ja avajaisten pääpuhujana meillä nähdään taiteilijaprofessori Jorma Uotinen. Ja avajaistilaisuuden loppuhuipennuksen pitää teatteriohjaaja ja käsikirjoittaja Juha Hurme, kumpikin tämmöisiä intohimoisia miehiä. Avajaistilaisuudesta tulee varmasti ehkä Uotisen myötä jopa ikimuistoinen. Sitten meillä on kumpanakin päivänä tämmöisiä huippukohtia, juhlitaan erilaisia taiteilijoita. Me juhlistetaan täällä Akseli Kallenkallalaa jo perjantaina. Samoin San Sibeliusta, eli perjantain perinteinen konsertti on omistettu Sibeliukselle. Ja sitten lauantaina meillä on Kantelettar ja Kalevala keskiössä, eli tupa ryskyy, parret paukkui, tämmöisiä Kalevalasta ja Kantelettarasta aikoinaan sensuroituja runoja, jotka todennäköisesti vieläkin nostaa punat poskilleen. Niitä nähdään lauantaina. Sitten meillä on tietysti antikvaarisia kirjakauppiaita. Tänä vuonna 50. Löytyy täältä meidän koulun sisätiloista ja sitten tuolta teltasta. Ja sitten meillä on esittelypisteitä, eli näyttelyasettajia, kirjalan kustantajia, seuroja, yhdistyksiä. Niitä on yli 60, eli ennätysmäärä tänä vuonna, että senkin puolesta kannattaa ilman muuta tulla. Ja ihan kaikista tärkein asia tietysti on se, että meidän tapahtuma on pääsymaksuton, eli vaikka ei ihan niin kauheasti vanhat kirjat ja kirjojen ostaminen ja sellaiset asiat kiinnostaisikaan, niin kannattaa tulla fiilistelemään tunnelmaa ja ihan kattelee vaikka vaan ihmisiä, ruokailee meidän telttaravintolaan ja sitten meillä on tietysti paikallisille, mutta myös kaikille muille niin kovat bileet tuossa teltalla iltaisin, eli perjantaina ja lauantaina raivataan tanssilattiat tyhjiksi ja pistetään jalalla koreiksi aina 02 saakka. Täällä on aika monta hyvää syytä tulla perjantaina ja lauantaina vanhan kirjallisuuden päivillä.